Hei, mä teen nyt tän jonkunnäköisen tutoriaalin siitä, kun mulla oli joskus ne simpukkakynnet. Ja mulla on ollut vähän teknisiä ongelmia, joten tässä on kestänyt, mutta se mitä sä tarvit tähän on tämmönen suhteellisen pehmeä lättäpäinen sivellin, tämmönen joustava. Mulla on tämmönen tekokuitunen, harjaksinen, se on hyvä. Sitten joku paperi. Ja loisku, vettä kupissa. 2 jotain akryyliväriä. Mulla on nyt tylsästi ihan oranssi ja valkoinen. Ja joku pieni kippo, mihin sä voit laittaa niitä värejä. Mulla on nyt kynsissä tätä Wet n Wild Mechalast sävyssä Club Havana. Tää on aika kestävä, koska tää on ollut mun kynsissä viime lauantaista asti. Nyt on, vai viime perjantaista asti, ja nyt on torstai. Tässä on kyllä päällyslakka, mutta silti on kestänyt kyllä ihan hyvin. Mä laitan tähän lautaselle pienen teräyksen oranssia ja sitten valkoista. Viimeksihän mulla oli väreinä semmonen, ei. Okei, sitä on nyt vähän joka paikassa. Kiva. Mutta onneksi on paperi. Joo, pyyhin nopeasti kädet. Tätä sattuu, koska akryylivärit joskus sotkee ihan kivaisasti. Mutta se itse juttu menee niin, että tästä otetaan tälle tasapäiselle niin toiselle puolelle valkoista, toiselle oranssia, tai no mitä nyt ikinä onkaan. Vähän mä yleensä sotken sitä näin. Sitten jos lähdetään vaikka täältä, mä näytän vaikka täällä peukalolla kulmasta, niin mä jätän vaikka tämän valkoisen alle. Näin. Eli vaan heilutellaan ja kuljetellaan eteenpäin. Noin. Sitten vaikka uudestaan. Siihen alapuolelle. Ja tää ei saa oikeastaan paljon mun mielestä painaa, että paras jälki tulee kauhean hämärä. Tällä samalla tekniikalla tehdään sitten niitä one stroke kukkasia lehtiäkin. Oho, se nyt ei mennyt kovin nappiin. Tässä on ihan sairaan vaikea näyttää tässä. Mutta tää on suhteellisen helppoa. Ja sitten jos tuntuu vaikka toi valkoinen jää mulla niin usein vähän hailakammaksi, niin mä teen siihen päälle uudestaan. Noin. Tää nyt onnistuu vähän paremmin, kun tähän peukaloon on vähän helpompi näyttää. Mutta se mikä hyvä puoli näissä akryyliväreissä on se, että se keskisormi, joka meni pilalle, niin mä sain sen puhdistettua vedellä. Mutta ei tätä kummosempaa ole, että tosiaan vaan nyt kyttelen näitä 2 väriä silleen ja vetää sitä viivaa samalla.